Tiistai-ilta. Pelattiin tänään tuossa päivällä perinteinen tapaninpäivän biljardi-turnaus. Kasipallossa minä olin ykkönen, ysipallossa taisin jäädä viimeiseksi johtuen siitä, että pelasin niin surkeasti sitä ysipalloa. Ja no ei se mitään muuta syytä ollutkaan. Kasipallon voitin. Ysipallo on vähän semmoinen tuuripeli. Mutta hei, sen jälkeen sitten lähdin kauppaalille, jossa autolla niin tuli feili. Feili, kun siellä se auto on taustalla. Mun kässäri, vejän kässäri päälle yleensä, aina kun ajan parkkia tossakin ollut päällä, niin se on nyt vähän niin kuin jäätyä jämähtänyt kiinni, ja nytkin se oli kiinni. Jäätyä jämähtänyt se kässäri, kun lähdin liikkeelle, niin kuin jarrut jäätynyt jummiin. Niin rengas sutissa. Yleensä sitä aina yleensä poksettaa auki, kun sillä lähtee liikkeelle, mutta nyt lähdin perruttelemaan tuolta katoksesta pois. Ja niin kun se oli, rengas oli sutissa, niin sehän meni tuonne hankeen. Jaha, akku loppu. Piti vaihtaa akku. Niin, missä mä olin menossa? Autolla perrätin tuonne kinokseen. Mutta pehmykki nousi, niin ei mitään, auto on sillä, mutta se jäi kiinni. Jäi kiinni sitten peräelä, vaikka olin tuonne ajanut ja se on etuveto, niin ei muuta kuin suti, kun tässä oli jonkun verran uutta lunta, niin suti ja ei mihinkään. Se rengaskin oli varmaan lukossa jumissa vielä sinne. Minä kävin potkiin sitä rengasta ja kuminujalla koloihin ja kaikkea. Ja ei millään meinannut päästä pois, mutta lopulta pääsin ja tuli taas mieleen, että olisipa neliveto. Mä oon puhunut, että mä tuossa keväällä kesän kynnyksellä harkittisin auton vaihtoa, jos kanava saa siihen mennessä 5000 tilaajaa, eli alkakaapas tilailla kanavaa. Vakavaa harkintaa sitten auton vaihto. Sähköautoa on miettinyt. Se on vaan harmi, että ne siitäkin, mitä mä oon miettinyt sitä sähköautoa, niin se nelivetomalli maksaa tietysti sitten taas. Tarkennuskaan ei pellä, kun täällä on ihan määrä. Nelivetomalli maksaa aika paljon. Miten tämä näyttää niin oudolta tämä kuva? Kyllä se mukaan on tarkentavin. Kun ne on valot tuolla tausta, mikä en tiedä. Joo, mutta nelivetomalli maksaa tosiaan. Enemmälti. Joo, täytyy nyt kolata tää lunta täältä vähän poies. Laittakaa kanavaa tilaukseen, niin harkitaan auton vaihtoa. Ei mennyt kauan kolota se taas, kun oli kevyttä pakkaslunta. Mutta hei. Jos ihan oikeasti jollain olisi tarve tämmöiselle, mä vähän kuvailen. Tarkennus taas heittää. No niin, taas parani. Ne tuntuu tarkennus pumppailemaan tällä linssillä. Vähän eri linssi tässä. Niin jos olisi tarve tämmöiselle 2016 vuosimallin Mazda CX-3:lle ajettu erittäin vähän, alta 40 000. Niin hyviä tarjouksia, otetaan huomioon. Ei ole mikään perheauto, mutta pariskunnille, lapsettomille pariskunnille, sinkuille, perheen kakkosautoksi. Erittäin hyvä. Aivan älyttömän hyvä ajaa, kulkee todella hyvin, jos ei peruuttele mihinkään lumipenkkaa. Niin. Erittäin mallikelpoinen ajoneuvo, niin oikeasti harkitsen vakavasti, jos joku tarkennus seillaan ihan missä sattuu. No niin, harkitsen vakavasti, jos joku hyvän tarjouksen pistää, mutta
Täytyy olla sitten semmoinen hyvä tarjous. Jep. Nyt sisälle. Tässä on siirrytty keskiviikon puolelle ja ei herranen aika. Justiinsa Saksa pamautti 4. maali. Nuorten lätkää täällä katsotaan. Suomi-Saksa. Saksa meni 4-3 johto. On vaikea nyt Suomen pojille. No, toinen erä. Tässä on vielä aikaa vaikka mihin, mutta on tää kyllä ollut semmoista vähän hirvittävääkin katseltavaa tää pelin välillä, kun aivan tuommoista, no on se tavallaan hauska katsoa, kun tuommoista avoimien ovien kiekkoa, mutta kyllä on niinku aivan aika huonoa peliä ollut molemmilta. Mutta tuli mieleen tuossa, tää peliä katsoi sitä, nyt kun tässä joululomalla ollut, niin on tullut syötyä karkkia ja roskaruokaa ja ei ole tullut liikuttua sillä niin aktiivisesti ja näin, niin on aika huono olo. Siis semmoinen väsyttää koko ajan ja vetämätön olo ja tällä ja ei ollenkaan hyvä olo. Se johtuu sitä kaikenlaista mässäilystä ja roskaruoista ja näin ja liian vähäistä liikkumista. Silloin kun mä tuossa joitakin aikaa sitten olin dietillä, mulla pienimuotoisella dietillä, 6 viikkoa, mitä se oli, ja söin asiallisesti tosi hyvin, en juurikaan mitään makkeita, 1 karkin, niin kuin silloin tällä, koko sinä aikana niin 2 karkkia ehkä, ja treenasin kovasti, kävin salille ja näin, niin vaikka silloin oli semmoinen pikkasen väsynyt olo sitä, kun ei syönyt niin paljon, söi alle kulutuksen ja sitä kovasta liikkumista, treenaamisesta, niin paljon parempi olo oli silloin. Kyllä tässä nyt täytyy taas ottaa niskastakin ittiä. Mä joululoman jälkeen, tai tässä joululomalla joo, mutta joululoman jälkeen sitten viimeistään tässä joululomalla vielä vähän herkutella, mutta pikkuhiljaa. Kävin mä tuossa toissapäivänä salilla ja tänään menen varmaan kans tämän pelin jälkeen tuossa, niin käymään salilla kuitenkin. Kyllä se tuo ruokapuoli vaikuttaa siihen olotilaan aika paljon. Pitää jatkaa tämän pelin seuraamista. Siellä on kyllä melko onnetonta. Jaha, peli päättyi. Siellä on varmaan muitakin, jotka seurasi tuota peliä. Saksa voitti 4-3. Suomi sai lopussa vielä ylivoima, otti maalivahdin pois 6-4. Mitä sä olitte mieltä siitä suorituksesta tuosta ylivoimasta? Mä sanoin, että oli kyllä erittäin huono. Erittäin huono. Kyllähän Suomi tuossa tietysti peli aikana oli vähän hallitsevampi. Laukauksetkin sen kerto. Suomella yli 40 laukausta, Saksalla 28 vai mitä se oli. Mutta ensimmäinen tappio historiassa nuorten MM-kisoissa Suomella Saksaa vasta. No, ei auta muuta kuin hörppiä vähän tämmöistä. Piristävää juomaa, lähtee salille, laittakaa kanava tilaukseen, tehkää autosta tarjouksia.